Meidän yhteinen rahamme, modernin rahateorian fiat-kuvaus ja sen pohjalta johdettu talouspolitiikka. Mitä raha on? Raha kuvitellaan jonkinlaiseksi hyödykkeeksi, jota ensin ansaitaan kovalla työllä ja sitten talletetaan pankkeihin, jotka sitten lainavat sitä esimerkiksi valtiolle. Todellisuudessa rahaa luodaan tyhjästä velkasuhteessa. Valtiot luovat rahaa budjettipäätöksin ja pankit myötäessään luottoja. Korkotasoa eivät aseta markkinavoimat, kuten yleisesti kuvitellaan, vaan keskuspankki. Kaikilla taloustoimijoilla, kuten kansalaisilla ja yrityksillä, on omat taseensa, joihin on merkitty heidän varansa ja velkansa. Matin varallisuus koostuu asunto-osakkeesta ja ne velkansa asuntoluotosta. Kuten tunnettu amerikkalainen velkakriisien asiantuntija Hyman Minsky on todennut, me kaikki voimme luoda velkarahaa. Esimerkissä Maija on ostanut Matilta jotain kirjoittamalla velkakirjan, jossa hän lupaa maksaa velkansa. Samalla Maija on ollut rahaa, sillä nyt Matti voi ostaa jotain itselleen käyttämällä Maijan velkakirjaa maksuvälineenä. Sekä velka että velkakirja tuhoutuvat, kun joku lopulta maksaa velan velkakirjan haltijalle. Raha on siis velkakirja ja velkakirja on rahaa. Rahajärjestelmässä jokin luotettava taho toimii velkojana, eli myöntää velan velalliselle ja laskee samalla liikkeelle rahaa, jolla velkaa pystyy lyhentämään. Raha on velallisen varallisuutta ja velkoja velkaa rahan haltijalle. Rahajärjestelmässä velkasuhde on aina kaksipuolinen. Molemmat osapuolet ovat velkaa toisilleen. Velan lyhennys lyhentää molempien velkoja, ja lopulta, kun velallinen on maksanut kaiken velkansa, on sekä kaikki raha että kaikki velka hävinnyt. Nykyinen rahajärjestelmä, eli niin sanottu fiat-järjestelmä, on ollut käytössä vuodesta 1971 lähtien. Tarkemmin ilmaistuna järjestelmä on fiat-luottojärjestelmä, jossa valtio luo rahaa budjettipäätöksin ja pankit luottopäätöksin. Rahajärjestelmä ei ole yksityinen, kuten yleisesti kuvitellaan, vaan se on valtion monopoli. Poliitikot ovat luoneet sen säännöt, joita he voivat muuttaa milloin tahansa. Rahajärjestelmä on toteutettu edellä kuvatulla tavalla tasekirjanpidollisin toimenpitein. Mitä rahasäiliöitä ei siis ole missään, vaan pelkkiä tasekirjanpitotalkoita, eli kuvannollisesti ilmaistuna Exceleitä. Pankit luovat luottorahaa edellä kuvatulla tavalla kaksipuolisessa velkasuhteessa. Luottoraha, eli niin sanottu tiliraha, tupsahtaa asiakkaan tilille sillä samalla hetkellä, kun luotto myönnetään. Luoton lyhennykset lyhentävät sekä luottoa että tilirahan määrää. Mikäli kaikki luotot maksettaisiin takaisin pankkeihin, häviäisi kaikki tilirahakin. Fiat-rahaa eli valtion luomaa rahaa syntyy, kun valtio kuluttaa. Samalla yksityisen sektorin verovelka valtiolle kasvaa. Eli kyseessä on samanlainen kaksipuolinen velkasuhde, kuten pankkienkin rahaluonnissa. Verotuksessa molempien osapuolten velat lyhenevät. Käteissetelit ovat kirjaimellisesti verovelan lyhennyskuponkeja. Seteleissä voisi hyvinkin olla kirjoittuna valtiolupaus lyhentää verovelkaa siihen merityllä summalla. Eli myös valtion raha on velkakirja, eli lupaus jostakin. Mikäli valtio luo kuluttamalla enemmän rahaa kuin tuhoaa sitä verottamalla, ja talouteen pysyvästi fiat-rahaa, eli keskuspankkirahaa. Taloudessa pysyvästi oleva keskuspankkiraha on valtion velkaa, eli valtion lupaus lyhentää verovelkaa kyseisen rahamäärän verran. Mikäli valtion velka kuvitteellisesti maksettaisiin pois, eli käytännössä tuhottaisiin kaikki keskuspankkirahaa verottamalla, kaatuisi rahajärjestelmä ja samalla myös koko talous. Rahalla on 4 funktiota, joissa tunnetuin on sen toiminta maksuvälineenä. Yleisesti rahaa kutsutaan vaihdonvälineeksi, mikä on harhaanjohtavaa, sillä myös vaihdannassa selvitetään velkasuhteita, ja siksi on täsmällisempää sanoa rahaa maksuvälineeksi. Rahataloudessa on velkasuhteita niin kauan, kuin siellä on rahaakin. Toinen tunnettu rahan funktio on arvon mittaaminen. Ilman universaalia, absoluuttista arvonmittaa kaupankäynti ja taloudellisten sopimusten tekeminen olisi hyvin hankalaa, ja talouden toiminta häiriintyisi. Rahan kolmas funktio on arvon säilyttäminen. Valtion takama riskitön likvidi rahavaranto, eli rahasäästöt, antavat taloudellista turvaa talouden eri toimijoille,
erityisesti kriisitilanteessa. Rahan neljäs funktio on resurssiallokaatio. Rahanluonnilla voidaan laittaa saatavilla olevat resurssit liikkeelle ja pitää talous toiminnassa. Mikäli rahanluonti seisahtuu silloin myös talouskin. Mitä on talous? Raha ei ole hyödyke, eikä talous ole hyödykevaihdantatalous, talous, kuten yleisesti kuvitellaan. Oikea näkökulma talouteen ei ole vaihdanta, vaan raha eli velkaraha. Eli velkarahan luominen ja syntyneiden velkasuhteiden selvittely maksuvälineen eli rahan avulla. Kokonaisuudessaan talous muodostaa massiivisen eri taloustoimijoiden taseiden ja niiden välisten maksuvirtojen verkoston. Talousmoottorin polttoaineena toimii valtion ja pankkien luoma raha. Biologista mielikuvaa käyttäen raha on talouden veri ja rahan luonti sen sydän. Resurssiallokaatio. Rahanluonti reaaliinvestointeja varten on aina resurssiallokaatiota. Investointi voidaan suorittaa, mikäli siihen on vain resurssit olemassa. Valtio tekee julkisen resurssiallokaation budjetin avulla. Lisäksi se voi halutessaan ohjata yksityistä resurssiallokaatiota ohjelmalla pankkien luotonluontia. Reaaliinvestoinnit pitävät talouden käynnissä, joten sitä varten luotua velkarahaa voi pitää talousmoottorin polttoaineena. Tuotantokapasiteetti. Rahanluonnin tulee kohdistua lähinnä tuotantokapasiteetin kehittämiseen, sillä tällöin rahalle syntyy aina reaalivastine eli tuotanto. Valtio investoi julkiseen tuotantokapasiteettiin, kuten terveyden, sivistyksen, turvallisuuden ja infran tuotantoon. Myös tulonsiirrot ovat investointeja, sillä ne minimissään pitävät tärkeimmät tuotannon tekijät eli ihmiset hengissä. Yksityiset investoinnit pohjautuvat julkisiin investointeihin, eikä toisinpäin, kuten yleensä kuvitellaan. Talouspolitiikka. Talouspolitiikan tulee olla rahakeskustelun sijaan lähinnä arvokeskustelua, eli kuinka allokoimme resurssimme arvojemme mukaisesti minimoiden haitalliset ulkoisvaikutukset. Talouskasvu on tarpeetonta. Valtio voi aina tehdä tarpeelliset investointinsa saatavilla olevien resurssien puitteissa, sillä rahaluonti eli tasekirjanpito ei vaadi talouskasvua. Valtion ei tarvitse maksaa korkoa, siitä lisää seuraavalla sivulla. Koska raha ei ole rajoite, on talouspolitiikka reaalirajoitteinen, eli lähinnä tuotantokapasiteettirajoitteinen. Nollakorko. Keskuspankki asettaa keskuspankkirahasta maksettavan niin sanotun julkisen koron. Koron muutos on aina myös hintatason muutos, sillä kaikkien tuotteiden ja palveluiden hinnoissa on mukana korkokuluja. Ideaalinen julkinen korkotaso on nolla, koska tällöin on alhaisin mahdollinen hintataso. Lisäksi korkovirta valtiolta varakkaalle katkeaa. Nollakorko oli myös Keynesin suositus. Raha ei ole pankkien tai sijoittajien rahaa, vaan se on meidän kaikkien yhteistä rahaa, jonka käytöstä me yhdessä päätämme ja jonka arvon me yhdessä takaamme. Meidän rahamme on kansantalouden tärkein työkalu. Sen avulla voimme saavuttaa kaiken sen, mikä on ylipäänsä mahdollista. Eli Keynesin sanoen, what we can do, we can afford. Lisää tietoa alla olevien linkkien kautta.